the one thing that we are all seeking is happiness. Eli me kaikki etsimme onnellisuutta. Happy, unalloyed happiness, that is happiness without any misery. Ja nimenomaan puhdasta onnellisuutta ilman minkäänlaista kärsimystä. Not only human beings, every sentient creature is seeking happiness. Eikä tämä ei koske ainoastaan ihmisiä, vaan oikeastaan kaikki elolliset olennot etsivät onnellisuutta. Whatever we are trying to achieve, whatever we are seeking in life, we are seeking it because we think it makes us happy. Mitä hyvänsä etsimme ja tavoittelemmekin elämässä, niin tavoittelemme sitä juuri sen takia, koska uskomme, että se tuo meille onnellisuutta. So, our motivation, our ultimate motivation is this strong yearning for happiness. Eli meidän perimmäinen motivaatiomme toimintamme taustalla on nimenomaan halu löytää onnellisuutta. And for whom do we want happiness? For whom? For whom? Siis kenelle me sitten haluamme onnea? It is for ourselves. Eli juuri itsellemme. Of course we want others to be happy, those we love, we want them to be happy. Tietenkin haluamme myös, että läheisemme olisivat onnellisia. But why do we want others to be happy? Miksi sitten toivomme, että toiset olisivat onnellisia? Because when the people we love are happy, that makes us happy. Koska kun ne ihmiset, joita me rakastamme, ovat onnellisia, niin se tekee myös meistä onnellisia. If they are unhappy, it makes us unhappy. Jos he ovat onnettomia, niin se taas tekee myös meistä onnettomia. Even kindness and compassion, why we are kind and compassionate to others, we don't want to see them suffering, because seeing them suffering is causing suffering to us. Miksi olemme ystävällisiä ja myötätuntoisia toisia kohtaan? Se johtuu siitä, että jos he kärsivät, niin se myös tekee meistä surullisia. So even the most selfless love is based on this fundamental desire that we all have for our own happiness. Myös kaikkein epäitsekään rakkaus perustuu siihen, että haluamme olla onnellisia. And why we want happiness for ourselves? Because we love ourselves. Miksi sitten haluamme olla onnellisia? Koska me rakastamme itseämme. How much we may love other people, our love for ourselves is greater than our love for them. Kuinka paljon sitten rakastimmekaan toisia ihmisiä, niin rakkaus itseämme kohtaan on suurempi. And the cause of love, what makes us love something, we love whatever makes us happy. Ja miksi sitten rakastamme jotakin? Rakastamme jotakin, koska se tekee meidät onnelliseksi. So, according to Bhagavan, the ultimate cause of love is happiness. Happiness is what causes love. Bhagavanin eli siis Nāṉ Ār mukaan niin perimmäinen rakkauden syy on juuri siinä, että se tekee meidät onnelliseksi. We love to be happy. Me rakastamme olla onnellisia. And we also love ourselves. Ja me myös rakastamme itseämme. And because happiness is what causes us to love everything, that is a clear indication that happiness is our real nature. Koska rakkaus tuo tämän onnen tunteen meille, niin se kertoo siitä, että onnellisuus on meidän todellinen olemuksemme. That is, if we didn't have a fundamental recognition of the fact that happiness is our real nature, we wouldn't have love for ourselves. Jos meillä ei olisi ymmärrystä siitä, että onnellisuus on meidän sisin olemuksemme, niin silloin emme myöskään tuntisi rakkautta itseämme kohtaan. And another piece of evidence that we have that happiness is our real nature. Ja tässä toinen todiste sille, että onnellisuus on meidän todellinen olemuksemme. In waking and dream, we experience a mixture of happiness and unhappiness. Ollessamme hereillä samoin kuin nähdessämme unia, niin me koemme vuoroin onnellisuutta ja vuoroin kärsimystä. Pleasure and pain.
nautintoa ja tuskaa. But there is one state in which we experience happiness without any pain, without any unhappiness. Mutta on olemassa tila, jossa me koemme onnellisuutta ilman kärsimystä. That is the state of sleep. Ja tämä on syvänonnen tila. In sleep we are separated from everything else. Syvässä unessa olemme irrallemme tai erillään kaikista muusta. We are not aware of body or mind or world or anything. Syvässä unessa emme ole tietoisia kehosta, maailmasta ja mistään. We are aware only of ourselves. Olemme silloin tietoisia vain omasta itsestämme. And in sleep, the happiness we experience is perfect happiness. It's not contaminated by the least unhappiness. Syvänunnen tilassa onnellisuus on täydellinen, sitä ei tahraa minkäänlainen suru. Since we experience happiness when we are all alone, that is another further evidence that happiness is our real nature. You mean when we are alone? Alone in sleep. In sleep we are separated from in sleep. Sometimes when people are alone, they are unhappy. They're not really alone, they're with their thoughts. Eli syvänunnen tilassa me olemme tässä puhtaassa itsessä ja silloin me koemme tätä puhdasta onnellisuuden tilaa. So since we have so much love for ourselves and since our real nature is happiness, in order to experience the happiness, to permanently experience the happiness that we are, to experience unalloyed happiness without any contamination, we need to know what we actually are. Koska siis tunnemme itseämme kohtaan rakkautta ja koska meidän syvin olemuksemme on tämä onnellisuus, niin sen johdosta on tärkeää, että meidän oppia tuntemaan, keitä me todella olemme. This is why Bhagavan said that we need to investigate ourselves. We need to find out what we actually are. Ja tästä johtuen Bhagavan, siis nimi, jota käytetään Ramana-mahasisten, sanoo, että meidän on tärkeää tutkia sitä, mitä ja kuka me olemme. Generally, if we are asked who we are, we will have a ready answer. I'm Michael. Jos meiltä kysytään, että kuka sinä olet, niin meillä on yleensä valmis vastaus siihen, että minä olen esimerkiksi Michael. And if people ask who is Michael, I will have a story to tell. I was born in such and such a place, I lived here, I lived there, I did this, I did that. The whole story of our life, we identify with that. Because we identify with the person that we seem to be. Ja sitten sen jälkeen meillä on valmis tarina siihen, että synnyin tässä paikassa ja sitten muutin näihin ja näihin paikkoihin. Ja tällainen on elämän tarinamme, joka pohjautuu siihen, että samaistumme tähän henkilöömme. I'm just using this name Michael because it happens to be the name of this body. But whatever our name is, it is the name given to a body. Käytän tätä Michael-sanaa koska se on annettu tälle keholle ja samalla tavoin jokaisen kohdalla. Because we now experience ourselves as if we were this body. Koska tällä hetkellä me koemme niin kuin me olisimme tämä keho. But if this body were actually ourselves, we couldn't be aware of ourselves without being aware of this body. Jos me olisimme tämä keho, niin silloin me emme voisi olla tietoisia itsestämme ilman tätä kehoa, niin kuin esimerkiksi syvässä unessa. But in dream, we are aware of ourselves, but instead of being aware of ourselves as this body, we are aware of ourselves as some other body. Unessa me emme ole tietoisia tästä fyysisestä kehosta, vaan olemme tietoisia toisenlaisesta kehosta. The general belief we have is that when we are dreaming, our body is asleep on a bed, and we are imagining some other body, some other world. Eli kun kehomme nukkuu sängyssä, niin ja me näemme unia, niin silloin mielikuvissamme olemme jossakin toisenlaisessa maailmassa. So in dream we have no awareness of this body at all. Mutta siis unta nähdessä me emme ole tietoisia tästä fyysisestä kehostamme. But we are aware of ourselves. Mutta olemme silti tietoisia itsestämme. So since we're aware of ourselves without being aware of this body,
this body cannot be what we actually are. Koska me olemme siis tietoisia itsestämme, mutta emme ole tietoisia fyysisestä kehosta unessamme, niin se todistaa sen, että me emme ole tämä keho. Though this body isn't what we actually are, it's what we now seem to be. Eli vaikka me emme ole tämä keho, niin tällä hetkellä meistä tuntuu siltä niin kuin me olisimme tämä keho. In the same way in dream, we seem to be a body, but it happens to be some other body. Unessa me koemme, että meillä olisi keho unen tapahtumissa, mutta se on toinen keho kuin tämä fyysinen keho. So we cannot be any body we seem to be. Mutta me emme voi olla mikään tietty keho. So there is a fundamental flaw in our present awareness of ourselves. Tämä tarkoittaa sitä, että meidän nykyisessä kehotietoisuudessamme on virhe. We are now aware of ourselves as if we are something which is not what we actually are. Eli nyt tällä hetkellä me koemme, että me olemme jotakin sellaista, mitä me itse asiassa emme ole. It could be argued then that though we are not this body, I mean, not this waking body and not the dream body, it's the same mind in both states. Eli me emme ole siis tämä fyysinen keho, emmekä ole myöskään se unikeho. Ja niissä on siis kyse ikään kuin samasta mielenlaadusta. So since we have the same mind in both waking and dream, is the mind what we actually are? Is this mind? Yeah. Instead of being the body, are we the mind? Yeah. Eli nyt seuraava kysymys on se, että jos me emme ole tämä keho, niin olemmeko me sitten tämä mieli, eli se mieli, joka esimerkiksi näkee näitä unia. But the same principle applies there. If we have this mind, we cannot be aware of ourselves without being aware of this mind. Eli jos me olisimme tämä mieli, niin silloin se tarkoittaisi sitä, että me emme voisi olla tietoisia itsestämme ilman tätä mieltä. But what is this mind? It's just a series of changing thoughts. Mutta mielihän on itse asiassa vain sarja muuttuvia ajatuksia. But though the mind is changing, we remain unchanged. Mutta vaikka ajatukset muuttuvatkin, niin me säilymme muuttumattomina. Some years ago, our whole view of the world was different. When we were a child, for example, we didn't know all that we know now. Our beliefs, our attitudes, so many things, things that we believed then, we don't believe now. So many attitudes we had then, we don't have now. So many memories we didn't have then, we do have now. Eli kun olimme lapsia, niin meidän näkemyksemme elämästä oli erilainen ja me uskoimme erilaisiin asioihin ja meillä oli erilaisia muistoja kuin mitä meillä on tällä hetkellä. So body and mind are both changing. Eli sekä keho että mieli ovat jatkuvasti muuttuvia olemuksia. But we, the I, remain the same. Mutta minä säilyn samana. Now, for example, we remember certain events in our childhood. Muistamme esimerkiksi tiettyjä tapahtumia lapsuudestamme. We remember I saw this or I did this. Muistamme, että minä näin tämän asian tai minä toimin tällä tavoin. So the I that had those experiences as a child is the same I that is now experiencing this. Se minä, joka koki ne lapsuuden kokemukset, on sama minä, joka kokee tämän tilanteen, missä olemme juuri nyt. So whereas all other things are changing, we remain unchanging. Eli vaikka nämä molemmat meissä muuttuvat sekä keho että mieli, niin silti minä säilyn koko ajan muuttumattomana. We are the experiencer. Everything else is something that we experience. Me olemme kokija, mutta kaikki se mitä me koemme on sitten taas toinen asia. So whereas all experienced things are changing, the experiencer, the perceiver, remains the same. Eli vaikka kokemus muuttuvat kaiken aikaa, niin silti kokija säilyy samana. So that is one reason why this mind cannot be what we actually are, but another reason is we are aware of ourselves as this mind in waking and dream. But in sleep, we're aware of ourselves without being aware of this mind. Eli nämä kokemukset siis muuttuvat itse, eli kokija säilyy samana, ja
tässä unen tilassa, jos me näemme unia, niin siellä tapahtuu jatkuvasti näitä muutoksia, mutta kun olemme syvän unen tilassa, niin silloin me olemme näiden mielenmuutosten tuolla puolella ja siitä johtuen emme voi olla tämä mieli. Most of us, when we are told that we're aware of ourselves in sleep, our immediate reaction is, no, I'm not aware of anything in sleep. Eli kun puhumme syvästä unesta, niin yleensä ihminen aina sanoo, että enhän minä ole silloin tietoinen yhtään mistään. It is true, we are not aware of anything in sleep. Se on totta, että syvän unen tilassa ei me ole tietoisia mistään. That is, we are not aware of anything in the sense that we are not aware of any phenomena. Eli tämä lause pitää paikkansa vain siinä mielessä, että emme ole tietoisia mistään ilmiömaailman asiasta. But we are now aware that we were in a state in which we were not aware of any phenomena. Mutta nythän olemme tietoisia siitä, että olin syvän unen tilassa, sellaisessa tilassa, jossa en ollut tietoinen mistään ilmiömaailman asiasta. So how do we have this memory of having been in a state where we were not aware of any phenomena if we were not aware in that state? Eli miten sitten voisimme nyt olla tietoisia siitä, että syvän unen tilassa meillä ei ole kokemusta ilmiömaailmasta, mutta meillä on silti muisto siitä, että olimme tällaisessa ei-kokemisen tilassa. We could say that in sleep we are aware of the absence of phenomena. Eli voimme sanoa, että syvän unen tilassa olemme tietoisia siitä, että tämmöiset ilmiömaailman kokemukset puuttuvat. But even that is not quite the right way of expressing it. Tämäkään ei ilmaisi asiaa aivan oikealla tavoin. Because now, for example, we can be aware of the absence of any dogs. There are no dogs in this room. Koska voimme esimerkiksi sanoa, että nyt olemme tietoisia siitä, että tässä huoneessa ei ole koiria. But we are aware of the absence of dogs only when we think about it. Mutta olemme tietoisia tästä asiasta, kun vain ajattelemme, että täällä ei ole koiria. So when we talk of being aware of the absence of something, it assumes some type of thought is there. Eli koska tämäkin sisältää ajatuksen koirista. But in sleep there are no thoughts. Mutta tässä syvän unen tilassa ei ole ajatuksia. So it's only now in this waking state that we can say phenomena were absent in sleep. Eli sen takia tässä hereilläolon tilassa voimme ainoastaan todeta, että syvän unen tilassa ei ole mitään ilmiöitä. What we were actually aware of in sleep was only ourselves. Se, mistä me olemme tietoisia syvän unen tilassa, on ainoastaan meidän itsemme. We were aware of absolutely nothing else whatsoever. Emme ole tietoisia mistään muusta kuin vain itsestä. So the fact that we were aware of ourselves in sleep without being aware of this body or mind means this body or mind cannot be what we actually are. Eli koska siis syvän unen tilassa meillä ei ole minkäänlaista kokemusta kehosta eikä mielestä, niin se todistaa sen, että me emme ole keho eikä mieli, vaan jotakin muuta. But this brings us back to the first point we were talking about. Tämä palauttaa tämän esitelmän alkulähtökohtaan. Though we were not aware of any phenomena, we were perfectly happy while asleep. Kun emme ole tietoisia mistään ilmiömaailman asiasta, olimme täydellisesti onnellisia. This indicates that happiness is not something other than ourselves. Tämä viittaa siihen, että onnellisuus ei ole mitään itsemme ulkopuolella olevaa. So happiness is what we actually are. Onnellisuus on se, mitä me tosiasiassa olemme. According to, as a result of this type of analysis, in Vedanta it is argued that our real nature is Sat, Chit, Ananda. Vedantistit käyttävät tämän tyyppistä analyysiä ja tulevat siihen tulokseen, että todellinen olemuksemme on Satsi Ananda. Sat means what is. Sat tarkoittaa se, mikä on. That is, we exist. Se, että me olemme olemassa. I am. Minä olen. So that is Sat. Sitä siis Sat tarkoittaa.
chit is awareness. Chit tarkoittaa tietoisuutta. But chit is pure awareness. Chit tarkoittaa nimenomaan puhdasta tietoisuutta. As we know, when we analyze our experience in these three states of waking, dream and sleep, kun siis analysoimme näitä kolmea tilaa, eli hereilläolon tilaa, unennäön tilaa ja syvänunen tilaa. the difference between sleep and on the one hand, and waking and dream on the other hand, is that in sleep, in all three states we're aware, but in sleep we are just aware. Eli näissä kaikissa kolmessa tilassa me olemme tietoisia, mutta kehon ja mielen tilassa olemme tietoisia jostakin, mutta tässä syvänunen tilassa olemme vain tietoisia. Whereas in waking and dream, we are aware and we are aware of things. Tässä hereilläolon ja unennäön tilassa olemme tietoisia, mutta olemme tietoisia myös jostakin. So, awareness is our real nature. Tietoisena oleminen on meidän syvin olemuksemme. That is pure awareness. Eli nimenomaan puhdas tietoisuus. Yeah. Awareness that we experience in sleep. Eli juuri se puhdas tietoisuus, jonka koemme syvässä unessa. That same awareness is present now. Se sama tietoisuus on läsnä juuri nyt. But in addition to that fundamental awareness, there is also awareness of phenomena. Eli nyt tähän syvänunen puhtaaseen tietoisuuteen vaan lisätään se, että olemme tietoisia tästä ilmiömaailmasta. So awareness of phenomena comes in waking and dream, it goes in sleep. Eli tämä ilmiömaailma ilmestyy ja katoaa hereilläolon ja unen tilassa, unennäön tilassa, mutta syvän unen tilassa sitä ei ole. That is, it appears in waking and dream, it disappears in sleep. Eli hereilläolon ja unennäön tilassa se ilmestyy tämä ilmiömaailma, mutta se katoaa syvän unen tilassa. But whether awareness of phenomena appears or disappears, we remain as the fundamental awareness. Mutta vaikka tämä ilmiömaailma ilmestyy ja katoaa, niin me silti säilymme kaiken aikaa puhtaana tietoisuutena. Bhagavan used to use an analogy. He compared pure awareness to like a screen. Bhagavan eli Nāṉ Ār siis käytti tällaista vertauskuvaa. Hän vertasi puhdasta tietoisuutta valkokankaaseen. Sometimes the awareness of phenomena are projected on that screen, like pictures on a cinema screen. Eli kun tämä ilmiömaailma ilmestyy meidän tietoisuutemme kenttään, niin sitä voi verrata siihen, kun valkokankaalle projisoidaan elokuvan kuvia. Whether pictures appear on the screen or no pictures appear, the screen remains. Mutta oli sitten valkokankaalla elokuvan kuvia tai ei, niin se valkokangas säilyy kaiken aikaa samana. So pure awareness is like that screen. Eli tästä johtuen niin puhdas tietoisuus on kuin tämä valkokangas. Whereas awareness of phenomena is like the pictures projected on the screen. Ja nyt kun olemme tietoisia ilmiömaailmasta, niin tietoisuuden valkokankaalle on projisoitu nämä ilmiömaailman kuvat. Sometimes that picture appears, sometimes no picture appears. Toisinaan näitä kuvia on tietoisuutemme valkokankaalla, toisinaan niitä ei ole siellä. So that is the chit. Chit means awareness, that pure awareness that is like the screen. That is the chit aspect of Satchitananda. Eli tämä Satchitananda kolmessa termissä, niin tämä chit tarkoittaa tätä puhdasta tietoisuutta, jonka pinnalle nämä ilmiömaailman kuvat ilmestyvät. When we're aware of phenomena, we're aware of a mixture of pleasure and pain, happiness and unhappiness. Kun olemme ilmiömaailmasta tietoisia, niin silloin me koemme tätä onnen ja surun, nautinnon ja tuskan vaihtelua. But in sleep, where we're not aware of any phenomena, mutta syvänunen tilassa, jossa emme ole tietoisia ilmiömaailmasta, we also don't experience any unhappiness. Emme silloin myöskään koe minkäänlaista kärsimystä.
if we've had a good night's sleep, when we wake up in the morning, if someone said, did you sleep well? Oh yes, I slept very happily, very peacefully. Eli jos olemme nukkuneet yömme hyvin ja joku kysyy sitten aamulla, että nukuitko hyvin, niin sitten me vastaamme, että joo, nukuin tosiaan autuasti. That happiness or peace, that is the ananda aspect of the Satchidananda. Eli tämä autuaallisuus tarkoittaa sitten tätä kolmatta termiä, eli ānandaa. So what we actually are is Sat, what is, Chit, pure awareness, and Ananda, pure happiness. Eli se, mitä me itse asiassa olemme pohjimmalta, on juuri tämä Sat, eli puhdas oleminen, Chit, puhdas tietoisuus, ja sitten Ananda, eli tämä puhdas autuus. But now we don't experience ourselves as such, we experience ourselves as this person, a body and a mind. Mutta tällä hetkellä me emme koe itseämme puhtaana olemisena, vaan koemme itsemme, että minä olen tämä keho ja tämä mieli. In sleep, when we remain as Satchidananda, we have no problems. Mutta syvännunen tilassa me olemme tässä Satchidanandan tilassa ja silloin meillä ei ole minkäänlaisia ongelmia. But in waking and dream, when we experience ourselves as a person, we experience so many problems. Mutta sekä unenäön tilassa että sitten tässä valvetilassa niin me koemme itsemme tällaiseksi kehomieliolennoksi ja siitä johtuen meillä on sitten erilaisia ongelmia ja vaikeuksia. So the root of all problems is this false awareness, I am this body. Eli kaikki meidän ongelmiemme ylijuuri on siinä, että meillä on tämä virheellinen käsitys, että minä olen tämä kehomieli. I am this body means I am the whole bundle, the body, mind, the whole package. Eli että minä olen koko tämä paketti, joka koostuu tästä kehosta ja mielestä. Because we never experience ourselves as a body without experiencing the mind along with it. Eli emme koskaan koe tätä kehoa, etteikö siinä olisi aina mukana se mieli vaihtuneet ajatuksineen. So body and mind always present themselves as one package. Eli keho, mieli aina ilmenee meille tämmöisenä yhtenä ehjänä pakettina. That package is what we call a person. Eli se paketti, sitä me kutsumme persoonaksi tai henkilöksi. We experience ourselves as a person in waking and dream, and we have problems. Eli kun me koemme itsemme tällaisena persoonana tai henkilönä, niin siitä alkavat ongelmat. We don't experience ourselves as a person in sleep, and we have no problems. Eli mutta syvänunen tilassa me emme koe itseämme henkilöksi, niin sen takia meillä ei myöskään ole minkäänlaisia ongelmia. But what is it that it now experiences itself as a person? Mutta siis mikä se on, joka meissä kokee itsemme tällaiseksi henkilöksi? What experiences itself as a person is not the pure awareness. Eli emme voi sanoa, että kyse olisi puhtaasta tietoisuudesta, joka kokee itsensä henkilönä. It is a mixed awareness, but is aware of itself as I am this person. Eli kyse on tällaisesta sekoittuneesta tietoisuudesta, jossa koemme, että minä olen tämä henkilö. And pure awareness is just the awareness I am. Puhdas tietoisuus tarkoittaa vain tietoisuutta siitä, että minä olen. Whereas what we are now experiencing ourselves is as this mixed awareness, I am this body. Eli nyt taas tässä tilanteessa, missä olemme, niin me koemme, tämä on sekoittunut tämä puhdas tietoisuus tähän kokemukseen, että minä olen tämä keho. This mixed awareness, I am this body, is what Bhagavan calls ego. Eli tämä puhtaan tietoisuuden sekoittuminen tähän kokemukseen, että minä olen tämä keho, niin sitä Bhagavan kutsuu egoksi. So ego appears in waking and dream, disappears in sleep. Tämä ego ilmestyy sekä valvetilassa että unenäön tilassa, mutta syvänunen tilassa se katoaa. So ego is the root of all the problems. Ego on kaikkien meidän ongelmiemme juuri. The body and the mind are not a problem. Keho ja mieli sinänsä eivät ole ongelma. Phenomena are not a problem. Ilmiömaailma ei ole ongelma. The problem is we are aware of ourselves as I am this body and mind. Ongelma on se, että me luulemme tai ajattelemme, että minä olen tämä keho mieli. And we are aware of phenomena as I am aware of these phenomena.
Ja näin ollen me olemme tietoisia ilmiömaailmasta niin kuin sen kokemuksen kautta, että minä olen tietoinen tästä ilmiömaailmasta. So this I that is aware of itself as I am this body of mind, and the I that is aware of phenomena, that is ego. Eli tämä ajatus siitä, että minä olen tämä keho, joka on tietoinen tästä ilmiömaailmasta, niin se on se ego ja siinä on se ongelma. So ego is an erroneous self-awareness, an awareness of ourselves as something other than what we actually are. Eli tämä ajatus siitä, että minä olen tämä keho, ei ole oikeanlainen oivallus meidän tosi olemuksestamme. So how to get rid of this wrong awareness of ourselves? Kuinka siis vapautua tästä virheellisestä käsityksestä? Obviously, the only way to get rid of the wrong awareness is to be aware of ourselves as we actually are. Eli ainoa keino päästä tästä virheellisestä käsityksestä eroon on tulla tietoiseksi siitä, keitä me todella olemme. This is why we need to investigate ourselves, to see what we actually are. Eli tästä johtuen niin on tarpeen harjoittaa tätä itsetutkiskelua saadaksemme oivalluksen siitä, keitä me todella olemme. So what is called self-knowledge is nothing but awareness of ourselves as we actually are. Eli tämä itse tieto tarkoittaa sitä, että tulemme tietoisiksi siitä, keitä me todella olemme. This is not a new knowledge that we are to gain. Tässä ei ole kyse minkäänlaisesta uudesta tiedosta, joka meidän täytyisi saavuttaa. Because we are always aware of ourselves as I am. Koska me olemme aina tietoisia itsestämme. The problem is that now we are not aware of ourselves just as I am. We are aware of ourselves as I am this body of mind. Eli nyt ongelmana on se, että me emme ole vain tietoisia itsestämme, vaan me olemme siinä käsityksessä, että minä olen tämä keho ja mieli. So we need to be aware of ourselves just as I am. Eli on tarpeen, että tulisimme tietoisiksi itsestämme vain itsenämme. As we actually are. Sellaisena kuin me itse asiassa olemme. Not in this body of mind that we seem to be. Emmekä tänä kehona ja mielenä, vaikka siitä näyttää, että me olemme se. So how to know ourselves? Kuinka siis tuntea itsemme? In order to investigate anything, in order to know anything, what is the fundamental tool we use? Tullaksemme tuntemaan jonkin asian tai voidaksemme tutkia jotakin asiaa, mikä on tällainen peruskeino, jota käytämme? It is attention or observation. Kyse on tarkkailusta. When scientists do research, they do research on so many things. If they are astronomers, they need big telescopes, electronic telescopes to see faraway planets. Or if they are microbiologists, they need microscopes. If they are atomic physicists, they need this big thing they got in CERN in Switzerland, accelerator or whatever they call it. Yeah. They need so many additional tools. Kun tiedemies ryhtyy tutkimaan jotakin, niin hän käyttää siinä tarkkailua apuvälineenä, ja jos hän on tähtitieteilijä, niin hän katsoo kaukositella tähtiä. Jos hän on mikrobiologi, niin hän käyttää mikroskooppia ja tutkii sen avulla. Jos hän on atomifyysikko, niin hän käyttää CERNin hiukkaskiihdytintä ja tutkii sen avulla atomien pienempiä hiukkasia. But some scientists don't need all these tools. For instance, if they're scientists, if they're zoologists and they're observing the behavior of birds, they don't need any tools, they can just watch. Mutta esimerkiksi eläintieteilijät eivät välttämättä tarvitse mitään instrumenttia, vaan he voivat tarkkailla aisteillaan lintuja. But whether they need all these other tools or not, they still need the tool of the five senses and the mind. Mutta vaikka he eivät käyttäisi mitään instrumentteja, niin he silti tarvitsevat 5 aistiansa ja tietoisuutensa tähän tutkimukseen. So to observe anything other than ourselves, we need at least the mind to observe our thoughts. We need the 5 senses to observe anything outside. Eli me tarvitsemme mielen ja me tarvitsemme 5 aistia
voidaksemme tarkkailla jotakin ulkopuolellamme olevaa. But to know ourselves, we don't need any of these tools, these instruments. Mutta kun tutkimme itseämme, niin emme tarvitse siihen aisteja tai mieltä. We don't need microscopes or telescopes. Emme tarvitse kaukoputkia tai mikroskooppia. We don't need the five senses. Emme tarvitse viittä aistia. We don't even need the mind. Emme myöskään tarvitse mieltä. We just need that power of observation, that power of attention. Tarvitsemme ainoastaan tätä tarkkailuvoimaa. That power of attention which we use to know all other things. Tätä tarkkailuvoimaa toki käytämme tutkiessamme myös ulkopuolisia asioita. We need to turn away from other things back towards ourselves to know ourselves. Mutta itsetutkimuksessa käännämme huomiomme ulkopuolisista asioista itseemme sisälle. But all other things are objects. Kaikki muut tutkimuksen kohteet ovat kohteita, objekteja. It is relatively easy for us to know objects. Eli objektien kohteiden tutkiminen on suhteellisen helppoa. Because we have been accustomed since the beginning to using our attention to know things other than ourselves. Tämä johtuu siitä, että olemme alusta alkaen tottuneet tutkimaan kaikkea sitä, mikä on itsemme ulkopuolella. But all objects are relatively gross. Mutta kaikki kohteet ovat verrattain karkeita. Even our thoughts and feelings are relatively gross. Jopa meidän ajatuksemme ja tunteemme ovat melko karkeita. Compared to all other things, we are extremely subtle. Verrattuna näihin muihin asioihin, niin me olemme erittäin hienosyisiä. So many people, when they start trying to investigate themselves, they find it difficult to understand because we are not an object. So how to attend to something that is not an object? Eli moni ihminen, joka ryhtyy tähän itsensä tarkkailuun, niin kohtaa vaikeuden siinä, että kuinka tarkkailla jotakin sellaista, joka ei ole kohde. But though we are not an object, we are nevertheless aware of ourselves. Nevertheless aware of ourselves. Mutta vaikka me emme ole kohde, niin silti olemme aina tietoisia itsestämme. So that our fundamental experience is self-awareness. Meidän peruskokemuksemme on itsetietoisuus. So but though we are always self-aware, generally we are neglecting our self-awareness because we're more interested in other things. Vaikka me olemmekin siis tietoisia itsestämme, niin yleensä me jätämme itsemme huomiotta ja siirrämme huomiomme ulkoisiin kohteisiin. So we are always self-aware, but we negligently self-aware. Me olemme tietoisia, mutta me sitten unohdamme tämän itsemme. So instead of being negligently self-aware, we need to be attentively self-aware. Sen sijaan, että jättäisimme itsemme huomiotta, niin meidän tulisikin ryhtyä huomioimaan itseämme. So self-attentiveness is not like attending to an object. Se, että on tietoinen itsestään, niin se ei ole samanlaista kuin olla tietoinen jostakin kohteesta. It is just a matter of being attentively self-aware. It's just a matter of being attentively self-aware. Eli kyse on siitä, että on tietoisesti tietoinen itsestään. So this is the practice of self-investigation. Tätä tutkitaan itsetietoisuuden harjoittamiseksi. But as I said, because we've been accustomed to using our attention to attend to objects, which are relatively gross. Mutta koska me olemme tottuneet niin kuin siirtämään huomiomme ulkomaailman kohteisiin. Our power of attention has become like a very blunt instrument. Eli silloin tästä meidän ikään kuin sisäisestä instrumentista me on tullut ikään kuin tällainen niin kuin epätarkka. So our power of attention needs to be refined and sharpened. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että meidän tätä tietoisuuttamme ja tarkkaavaisuuttamme pitäisi niin kuin tarkentaa, harjoittaa. It needs to become very clear and sharp. Siitä pitäisi tulla kirkas ja selkeä. In order to be able to
focus itself on, in order for us to focus our attention on ourselves. Eli tämän edellytyksenä on se, että me siis tietoisesti suuntaamme huomiomme tähän omaan itseemme. So, in order to sharpen our power of attention, in order to refine it, make it a very refined and acute, sharp instrument, we need to, the way to sharpen it is to practice trying to be self-attentive. Eli jotta me voisimme tehdä tästä sisäisestä tarkkailukyvystämme tällainen kirkas ja selkeä, niin sen edellytyksenä on se, että me ryhdymme harjoittamaan tätä itsemme huomioimista, itsemme tiedostamista. So the more we try to be self-attentive, the keener and clearer our power of attention becomes, and the easier the practice becomes. Mitä enemmän me suuntaamme huomiota tähän omaan itseemme, niin sitä kirkkaammaksi tämä meidän havaintokykymme tulee. But we all, when we try to put this into practice, we all have difficulty. Mutta kun ryhdymme tätä harjoittamaan, niin kohtaamme vaikeuksia. The reason we have difficulty is because we, in order to focus all our attention on ourselves, we need to let go of everything else. Vaikeus johtuu siitä, että voidaksemme kiinnittää täyden huomiomme tähän sisäiseen olemukseen, niin meidän täytyy päästä irti ulkoisen maailman huomioimisesta. But because of our desires and attachments, we are unwilling to let go of other things. Mutta johtuen meidän haluistamme ja takertuneisuudestamme, me olemme haluttomia laskemaan ulkomaailmasta irti. So we need to practice this attempt to be self-attentive. We need to practice it patiently and persistently. Jotta tämä onnistuisi, meidän täytyy harjoittaa tätä erittäin kärsivällisesti ja pitkäjänteisesti. At every moment in our life, we have a choice. Either we attend to other things or we attend to ourselves. Jokaisena elämämme hetkenä meillä on tällainen valinta, jossa voimme joko huomioida ulkoisia kohteita tai kiinnittää huomio itseemme. The more we make the choice to attend to ourselves, even if only for a few moments at a time, the greater our love to attend to ourselves, the greater the love grows, and the more our desires and attachments become weaker. Mitä enemmän me harjoitamme tätä, että laskemme irti ulkoisesta maailmasta ja kiinnitämme huomioon tähän sisäiseen olemukseemme, niin sen seurauksena meidän halumme ja takertumisemme vähenevät ja sisäinen rakkautemme lisääntyy. So by trying to attend to ourselves, we are slowly weaning our mind away from its desires and attachments for other things. Eli kun me suuntaamme tämän huomion tähän itseemme, niin silloin nämä halut ja takertumiset, riippuvuudet ulkoisiin kohteisiin alkavat vähentyä. But we who are trying to be self-attentive, we are ego. We have a false awareness, I am this person. Eli me, jotka harjoitamme tätä itsen tarkkailua, meillä on tämä virheellinen käsitys, että minä olen tämä ego. If we manage to turn our attention within and be aware of ourselves alone, we'll be aware of what we actually are. Jos onnistumme tässä huomion suuntaamisessa ehjästi tähän itseen, niin silloin olemme tietoisia siitä, mitä me todella olemme. But as soon as we're aware of what we actually are, this false awareness, I am this person, will be destroyed. Eli silloin kun huomioimme on tässä puhtaassa olemuksessamme, niin silloin tämä virheellinen käsitys siitä, että me olemme tämä ego, katoaa. We can explain this with a simple analogy. Tämä voidaan kuvata yksinkertaisella vertauskuvalla. If in the dim light we see a rope on the ground, a rope. Jos näemme hämärässä
että lattialla on köydenpätkä. We may mistake it to be a snake. Saatamme virheellisesti kuvitella, että siinä on käärme. So because we misperceive a rope as a snake, we feel fear. Ja koska emme siis havaitse sitä, että siinä on köydenpätkä, niin meissä syntyy pelko. So we're unwilling to go further because the snake is lying there in our path. Silloin emme halua edetä polullamme, sillä pelkäämme, että astumme käärmeen päälle. So we may take a stick and start beating the snake. Saatamme poimia kepin maasta ja ryhtyä lyömään tätä kuviteltua käärmettä. But how much we beat it, we can't kill it. Mutta kuinka paljon sitten hakkasimmekaan tätä köydenpätkää, niin ei se siitä kuole. There is only one way to kill that snake. On vain yksi tapa tappaa tuo käärme. We have to look at it very carefully. Meidän täytyy katsoa sitä tarkemmin. If we look at it very carefully, we see it's just a rope. Jos katsomme tarkemmin, niin havaitsemme, että siinä onkin vain köydenpätkä. As soon as we see it's a rope, that misperception, that belief that it's a snake, and all the fear and everything that went along with that belief is destroyed immediately. Eli sillä hetkellä, kun havaitsemme, että siinä ei olekaan käärmettä, vaan siinä on köysi, niin sillä hetkellä myöskin koko se pelko, joka meissä syntyy, niin katoaa. Having clearly seen that it's a rope, we can never again misperceive it as a snake. Kun näemme selkeästi, että kyse on köydestä, emme voi enää koskaan joutua sen illuusion valtaan, että siinä olisikin käärme. So just as the snake is a misperception of a rope, eli käärme on siis tässä köyden virheellinen tulkinta köydestä. this ego is a misperception of ourselves. Ja samalla tavoin tämä ego on virheellinen tulkinta meidän itsestämme. The ego is an awareness of ourselves as something other than what we actually are. Eli tässä egossa on samalla tavoin kyse väärästä käsityksestä omasta olemuksestamme. So if we once turn our attention and see what we actually are, eli jos me samalla tavoin hyvin huolellisesti tarkkailemme omaa itseämme, this ego will be destroyed forever. silloin samalla tavoin tämä ego tulee katoamaan niin kuin se käärmekin katosi. Just like the snake is destroyed by seeing the rope. Eli koska me näimme, että siinä ei ole käärmettä, vaan siinä on köysi, niin samalla tavalla me näemme, että egoa ei ole, vaan on itse. But since it is now the ego that is investigating itself, mutta nyt tässä vaiheessa ego tutkii itseään. if it sees what it actually is, it will cease to exist. Jos se näkee itsensä oikein, niin silloin tämä ego katoaa. But as this ego, we don't want to die. Mutta me emme halua, että tämä ego kuolee. So we do all we can to avoid looking at ourselves. Niin me teemme kaiken mahdollisen, jotta välttäisimme katsomasta itseämme. That's why when we try to turn our attention within, all the seeds of desire and attachment in our mind, they all rise to try and draw our attention outwards. Eli silloin kun suuntaamme huomiomme tähän itseen, niin silloin kaikki nämä meidän halumme siemenet nousevat pintaan ja lehahtavat liekkiin, jotta meidän huomiomme kääntyisi takaisin maailmaan ja haluihin. These seeds of desires and attachments, they are what are called, in Sanskrit, they're called vishaya vasanas. Vasanas mean the inclination or the tendency or propensity to attend to vishaya means phenomena. So the inclination to attend to phenomena. Eli nämä halujen ja takertumisten siemenet, mitä kutsutaan sanskritiksi vasanoiksi. Ja nämä vasanat ovat näitä meidän halujamme ja me haluamme suuntautua näihin aistimaailman kohteisiin. In other words, there are desires and attachments, our likes and our dislikes, our hopes and our fears in a seed form are vasanas. Eli nämä
meidän halumme, meidän mieltymyksemme, meidän vastenmielisyytemme, nämä kaikki ovat tällaisessa siemenmuodossa meidän mielessämme ja niitä kutsutaan vasanoiksi. But whose vasanas are they? They're ego's vasanas. Jos kysytään, että kenen vasanoita ne ovat, niin ne ovat tämän egon vasanoita. So ego is like the commander-in-chief. Eli ego on sitten tällainen vasanoiden päällikkö. And the vasanas are like the soldiers. Ja nämä vasanat ovat sitten sotilaita. So in order to protect the commander-in-chief, the soldiers will fight. Eli nämä kaikki sotilaat pyrkivät parhaansa mukaan suojelemaan tätä komentaja-egoa. So ultimately the spiritual path is a battle within our own will. Eli niinpä henkinen tie on tällainen taistelu meidän sisällämme. On one hand there's our love to know ourselves as we actually are. Eli toisaalta meillä on halu tuntea itsemme sellaisena kuin me todella olemme. On the other hand there's all our likes, dislikes, desires, attachments, hopes and fears for other things. Ja sitten toisaalta on olemassa kaikki nämä meidän halumme ja toiveemme ja mieltymyksemme ja vastenmielisyytemme ja takertumisemme aistikohteisiin. So every time we try to turn within, we are in this battle, we are siding with the love to turn within. Eli joka kerta kun me sitten suuntaamme huomiomme sisäänpäin, niin me joudumme kohtaamaan tämän taistelun. So all our desires and attachments will fight against us. Kaikki nämä halut ja takertumiset meissä ryhtyvät taistelemaan vastaan. But slowly, if we are patient and patiently persevere in this practice, we will strengthen our love to know ourselves, and we will weaken our desires and attachments for other things. Mutta jos olemme kärsivällisiä ja emmekä anna periksi henkisellä polullamme, niin hiljalleen nämä halut ja takertumiset meissä alkavat heikentyä ja meidän rakkautemme ja halumme tuntea todellinen olemuksemme voimistuu. Bhagavan's path, this is what I've described so far, is the path of self-investigation. Eli Bhagavanin eli Nāṉ Ār tämä polku on siis tämä itsetutkimuksen polku. Bhagavan sometimes said there are only two ways. Toisinaan Bhagavan sanoo, että on olemassa vain kaksi polkua. One is self-investigation. Ensimmäinen niistä on itsetutkimus. The other is self-surrender. Ja toinen on sitten antautuminen. But though he sometimes presented them as if they are two paths, ja vaikka toisinaan puhuu näistä ikään kuin kahtena polkuna, he also made it very clear that actually they're one and the same path. Mutta sitten hän kuitenkin teki sen hyvin selkeästi, että kyse on itse asiassa yhdestä polusta. The path of self-surrender means we have to let go of everything. Eli tämä antautuminen tarkoittaa, että luovumme, annamme kaiken takertumisen mennä. Without investigating ourselves, we can to a certain extent surrender our desires and attachments. Eli vaikka me harjoittaisimme tätä itsetutkiskelua, niin voimme kuitenkin tiettyyn rajaan asti luopua näistä takertumisista. That is by having love for God and developing the attitude, thy will be done. Eli kun tunnemme rakkautta Jumalaa kohtaan ja kehitämme itsessämme tätä asennetta, tapahtukoon sinun tahtosi. By calmly and peacefully and joyfully accepting both the good and the bad in our life. Eli kun tyynesti me hyväksymme sekä hyvät että huonot kohtalon käänteet, we can to some extent surrender our desires and attachments. Tällöin kykenemme tiettyyn rajaan asti luopumaan haluistamme ja takertumisistamme. But we cannot completely give up all our desires and attachments without giving up their root, the ego. Mutta emme pysty tähän täydellisesti, jos emme luovu tästä perussyystä, joka on ego. If we have a very thick bush, jos meillä on tällainen hyvin tiheä pensas, we can try trimming it, cutting so many leaves and branches. Voimme
katkoa oksia ja poistaa lehtiä. But so long as the root is there, it will continue sprouting more leaves and branches. Mutta niin kauan kuin sen pensaan juuri on siellä maan alla, niin se jatkaa kasvua. In the same way, however much we try to give up our desires and attachments, so long as the ego is there, we'll be sprouting new desires and attachments. Sama tilanne on samanlainen egon kanssa, että niin kauan kuin egon juuri on siellä olemassa, niin vaikka me luovummekin erilaisista asioista, niin silti näitä haluja riittää. So in order to give up all our desires and attachments, we need to give up the ego along with them. Jos haluamme luopua kaikista haluista ja takertumisista, niin silloin meidän on luovuttava itse egosta. That is, instead of just cutting the leaves and branches, we need to cut the root. Eli ei riitä, että katkomme oksia, meidän on katkottava tämä juuri, otettava se juuri ylös. Once we pulled out the root, the bush will never sprout more leaves and branches. Kun juuri on vedetty maasta, niin sen jälkeen ei kasvua enää tapahdu. So that is why it's called self-surrender. Ego has to surrender itself. Eli sen takia, kun puhutaan tällaisesta niin kuin itsensä antautumisesta tai itsestään luopumisesta. So how can ego surrender itself? Kuinka ego sitten voi luopua itsestään? What is the ego? The ego is nothing but a wrong self-awareness, an awareness of ourselves as something other than what we actually are. Mitä tämä ego sitten on? Ego on väärää käsitystä siitä, mitä me olemme. So since ego is a wrong awareness of ourselves, we can surrender it only by being aware of ourselves as we actually are. Eli koska ego on tällainen väärinkäsitys, niin silloin me voimme luopua siitä ainoastaan olemalla tietoisia siitä, mitä me tosiasiassa olemme. So in order for ego to surrender itself, it needs to investigate itself. Who am I? Eli jotta voisimme luopua tästä egosta, meidän on tutkittava siitä, että kuka minä olen. So to a certain extent we can surrender by the path of dualistic devotion, by cultivating love for God. Tiettyyn rajan asti onnistumme tässä kehittämällä itsessämme rakkautta Jumalaa kohtaan ja antautumalla Jumalalle. But in order to surrender ourselves completely to God, mutta jotta voisimme antautua kokonaan Jumalalle, we need to turn our attention within to see what we actually are. Meidän täytyy kääntää huomiomme sisäänpäin ja nähdä, oivaltaa, mitä me todella olemme. So we cannot investigate ourselves without surrendering ourselves. But every time we're turning our attention within, we are letting go of other things. Eli emme voi tehdä tätä itsetutkiskelua ilman, että luovumme näistä ulkoisista kohteista, koska muuten se tietoisuus taas karkaa sinne ulospäin. And to the extent that we let go of other things, ego subsides. Eli silloin kun me luovumme näistä ulkoisista kohteista, niin silloin se ego pienenee. So there can be no self-investigation without self-surrender. Eli itsetutkiskelua ei voi ilman luopumista harjoittaa. And without self-investigation, self-surrender can only be partial. Ja ilman itsetutkiskelua luopuminen on vain osittaista. So, in the initial stages of the path of self-surrender, then we may practice without self-investigation. We may be just trying to give up our desires and attachments. Eli polun alkuvaiheessa voidaan harjoittaa tätä Jumalalle antautumista ja luopumista tiettyyn rajan asti. And for that, faith in God, love for God is very helpful. Eli tässä usko Jumalaan, Jumalan rakastaminen on hyvin avulias tai auttava asia. Because if we believe this whole life, it's all guided by God. Everything is, whatever happens, because God is all-knowing, all-loving and all-powerful, because He's all-knowing, nothing can happen that He doesn't know about. Because He's all-powerful, nothing can happen that He doesn't allow. And because He's all-love, He won't allow anything to happen that is not good for us.
Eli kun ymmärrämme sen, että Jumala on kaikesta tietoinen, niin mitään ei voi tapahtua ilman, että Jumala tietää sen. Ja kun ymmärrämme, että Jumala on kaikkivoipa, niin hän ei anna mitään tapahtua, mikä ei ole meille hyväksi. Ja myös koska hän on rakkaus, niin kaikki mitä meille tapahtuu on aina oikein. If we have true love for God, we should be ready to accept both the seemingly good things and the seemingly bad things. Because we know everything is, whatever happens, it's His sweet will for our own good. Eli jos meillä on tämä syvä usko ja rakkaus Jumalaan, niin silloin ymmärrämme, että sekä hyvät että huonot kokemukset ovat Jumalan tahdon ilmausta ja silloin otamme ne vastaan. So having love for God is a very, very great help in this path. Eli Jumalan rakastaminen on se on suureksi avuksi tällä polulla. But who is God? Mutta kuka on Jumala? God is the one infinite whole. Hän on ääretön yksi. If God is infinite, nothing can be other than Him. Jos Jumala on ääretön, ei voi olla mitään muuta kuin hän. If we were something other than God, then God would be limited. Jos taas me olisimme jotakin muuta kuin Jumala, silloin Jumalahan olisi äärellinen. So if God is infinite, we cannot be other than Him. Jos kerran Jumala on ääretön ja kaiken läpäisevä, niin silloinhan meidänkin on oltava yhtä hänen kanssaan. So we ultimately have to come to the understanding God is not something other than ourselves. God is our own real nature. Eli lopulta meidän on tultava siihen oivallukseen, että Jumala ei ole meistä erillinen, vaan meidän syvin olemuksemme. So if we love God, we want to know God fully. Jos rakastamme Jumalaa, haluamme tuntea Jumalan kokonaan. And if God is our own real nature, that means we have to know ourselves. Eli kerran Jumala on meidän oma syvin olemuksemme, niin silloin meidän on tunnettava itsemme. So the path of love, the path of devotion to God, ultimately has to lead us back to this path of self-investigation. Eli rakkaus Jumalaa kohtaan johtaa meidät lopulta kuitenkin takaisin itsetutkimukseen. Because we cannot know God without knowing ourselves. Sillä emme voi tulla tuntemaan Jumalaa, jos emme tunne itseämme. Because God is ourselves. Koska Jumala on meidän itsemme. God is what we actually are. Jumala on se, mitä me itse asiassa olemme. God is Satchitananda. Jumala on Satchitananda. That is, He exists. He is what is. Eli ensimmäiseksi Jumala on olemassa. Hän on se, mikä hän on. He's all-knowing, so He's infinite awareness. Eli hän on kaikki tietävä, eli hän on ääretön tietoisuus. He is the ocean of infinite happiness. Hän on äärettömän autuuden valtameri. And He is perfect love, infinite love. Hän on täydellinen ääretön rakkaus. That is our real nature. Se on meidän tosi olemuksemme. So knowing ourselves and knowing God is one and the same thing. Eli sen tähden itsen tunteminen ja Jumalan tunteminen ovat yksi ja sama asia. Even now we know God. Eli itse asiassa nytkin tunnemme Jumalan. Because God is I am. Koska Jumala on minä olen. And we are all aware that I am. Ja me kaikki olemme tietoisia, että minä olen. The problem is we are now aware of ourselves as I am this person. Ongelma on siinä, että tällä hetkellä olemme siinä käsityksessä, että minä olen tämä henkilö. Bhagavan often used to point out in the Bible when Moses asked God, "Who are you?" Bhagavan usein sanoi viitaten Raamattuun, jossa Mooses kysyi Jumalalta, kuka sinä olet. God replied, "I am that I am." Ja Jumala vastasi, minä olen se, mikä minä olen. That is, He is the I am in every one of us. Eli se tarkoittaa, hän on, minä olen meissä jokaisessa. And according to the story given in the Bible, God gave Moses the Ten Commandments. Eli Raamatun vanhan testamentin tarinan mukaan Jumala antoi Moosekselle 10 käskyä. And the first commandment was, "Do not take the name of thy Lord in vain." Ja ensimmäinen käsky kuului, älä turhaan lausu Herrasi nimeä.
So what is the name of God? I am. Eli mikä on Jumalan nimi? Minä olen. So if we say I am Michael, I am this person, that is taking the name of God in vain. Eli jos minä sanon, että minä olen Michael, niin silloin se on Jumalan nimen väärinkäyttöä. Because I'm equating Michael with God. Koska minä sotken Michaelin Jumalaan. The reason in the New Testament it's not very clear in most translations, but the reason that the Jews were so angry with Jesus and why eventually they wanted to crucify him was he often said, I am. Raamatun vanhan testamentin käännös ei aina ole kovin tarkka, mutta juutalaiset olivat vihaisia Jeesukselle ja halusivat ristiinnaulita hänet sen takia, koska hän käytti usein tätä minä olen. For example, at one time he said, before Abraham was born, I am. Kerran hän sanoi, että ennen Abrahamia minä olen. So in the view of the Jewish the priests, they considered this is blasphemy. Eli juutalaisten näkökulmasta tässä oli kyse herjaamisesta. And on the last night, before they arrested him, they asked him, "Are you the Messiah?" They asked some question. In many translations, it said, "Yes, I am he." What he actually said is, "I am." Eli päivää ennen ristiinnaulitsemista juutalaiset kysyivät, tai oliko se ennen vangitsemista, juutalaiset kysyivät Jeesukselta, että are you God? Yeah, they asked, "Are you the Messiah?" Are you Messiah? Niin, että juutalaiset kysyivät häneltä, että oletko sinä Messias, mutta Jeesuksen oikea vastaus kuului, minä olen. But he didn't say yes. What he said is, "I am." Hän ei sanonut siis, että kyllä, vaan hän sanoi, minä olen. By saying I am, that was the final confirmation for the priest. This man is blaspheming because he's taking the name of God. Eli he pitivät sitä niin kuin Jumalan pilkkana, mutta itse asiassa Jeesus vain sanoi tämän, minä olen. So that is why Jesus was crucified. Eli tästä johtuen Jeesus ristiinnaulittiin. So in the Jewish tradition, that name I am was so much respected as the name of God. In the Jewish religion, the name I am was so much respected as the name of God. Eli juutalaisessa perinteessä tätä minä olen ilmaisua käytettiin ja kunnioitettiin nimenomaan Jumalan nimenä. So when Jesus said I am, that for them that is like saying I am God. Eli kun Jeesus sanoi, että minä olen, niin juutalaisille se oli sama kuin hän sanoisi, että minä olen Jumala, ja he pitivät sitä Jumalan pilkkana. So why Bhagavan pointed these things out about God saying to Moses, "I am that I am," and about Jesus saying, "Before Abraham was, I am," is to show, even not only in Vedanta, but even in the Jewish tradition and Christian tradition, and even Islam is coming from Judaism. In that tradition, I am is the ultimate name of God. Eli Bhagavan eli Nāṉ Ār toi nämä seikat esille sen takia, koska ei ainoastaan Vedantassa eli Intian filosofiassa tulee esille se seikka, vaan myöskin siis vanhassa testamentissa, että minä olen on Jumalan nimi, ja että se tulee myöskin sitten Uudessa testamentissa Jeesuksen sanomana esille. I am is the name of God because he is our own real self. Minä olen on siis tämä Jumalan syvin olemus, ja se on samalla myöskin meidän syvin olemuksemme. So when we understand this, it gives a completely different meaning to another thing that Jesus said, "I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me." Eli kun ymmärrämme tämän minä olen termin ilmaisun tai sen merkityksen tällä tavoin, niin silloin tämä Jeesuksen lause, että minä olen tie, totuus ja elämä, näemme sen aivan toisessa valossa. Many Christians interpret that
or Jesus is the way, the truth and the life. No one can go to God except through Jesus. Eli moni kristitty tulkitsee sen sillä tavoin, että kun Jeesus sanoo, että minä olen tie, totuus ja elämä, niin tarkoittaa silloin sitä, että kukaan ei voi mennä Isän luokse muuta kuin Jeesuksen avulla ja Jeesuksen kautta. So unless you become a Christian, you cannot go to heaven. Eli se tarkoittaisi silloin sitä, että jos ei sinusta tule kristittyä, niin et pääse taivaaseen. But actually what Jesus said had a much deeper meaning. Mutta itse asiassa, mitä Jeesus sanoi, niin sillä oli paljon syvempi merkitys. When he says I am, he's not talking about the person Jesus. Kun sanotaan, että minä olen, niin silloin ei puhuta Jeesuksesta henkilönä. Because the person Jesus was born hundreds of years after Abraham. Eli Jeesushan syntyi satoja vuosia Abrahamin jälkeen. But he said, before Abraham was born, I am. Eli hän sanoi, että ennen kuin Abraham syntyi, minä olen. So what he means by I am is not the person Jesus. Eli hän ei suinkaan tarkoittanut Jeesusta henkilönä. He meant the I am in each one of us. Eli hän tarkoitti tätä minä olen prinsiippiä meissä jokaisessa. And that I am is the way. Ja tämä minä olen on se tie. That is, it's only by turning back within that we can find God. Eli se tarkoittaa sitä, että vain kääntymällä sisäänpäin me voimme löytää Jumalan. That I am is the truth. It's the ultimate reality. Ja myös se tarkoittaa, että minä olen on totuus, se on se perimmäinen olemassaolo. It is the life. Ja se on myös itse elämä. That is the source of all life. Eli se That tarkoittaa, awareness I am. eli se tietoisuus, että minä olen, on kaiken elämän alkulähde. And no one can come to the Father except through me. That means no one can go to reach God except through I am, through turning within. Eli kukaan ei voi mennä Isän luo muuta kuin minä olen kautta. Tarkoittaa sitä, että vain kääntymällä sisäänpäin, niin Jumala löytyy. But it is natural in all religions, but people give a gross interpretation to what is, when sages talk, they talk often in metaphorical language, because the truth cannot actually be expressed in words. Eli kaikissa uskonnoissa seuraajat tekevät näitä karkeita tulkintoja, kun pyhimykset puhuvat totuudesta, jota itse asiassa voi sanoilla ilmaista, niin sitten syntyy helposti näitä väärinkäsityksiä. But people give a very literalist or gross meaning to what the sages say, and so they misunderstand them. Eli ihmiset ottavat hyvin kirjaimellisesti usein, tulkitsevat näitä, mitä pyhimykset sanovat. But Bhagavan has revealed in very clear and unambiguous language. Mutta Bhagavan käyttää hyvin tällaista selkeää ja yksiselitteistä kieltä. The only way to know God is to know ourselves. Eli ainoa tapa tulla tuntemaan Jumalaa on tuntea itsemme. Because God is ourselves. Koska Jumala on meidän syvin olemuksemme. The only way to experience perfect happiness is to know ourselves. Ainoa keino kokea täydellistä onnellisuutta on tulla tuntemaan itsemme. Because we ourselves are perfect happiness. Koska me olemme täydellinen onnellisuus. And the only way to experience perfect love is to know ourselves. Ja ainoa keino tulla tuntemaan täydellinen rakkaus on tulla tuntemaan itsemme. Because we are love. We are the source of all love. Koska me olemme rakkaus, me olemme kaiken rakkauden alkulähde. So, thank you. Eli olkaa hyvät ja kysykää, jos ei jotakin kysyttävää. Ole hyvä. Mä tuli mieleen toi buddhalaisuus ja siinä tämmönen trikaaja oppi, missä on nirvana-kaaja, sambhuga-kaaja ja dharma-kaaja.
ne katsotaan niin kuin kehoiksi ja sitten tietoisuus niin kuin käy aina välillä toisessa kehossa ja kolmannessa. Voiko tämän niin kuin yhdistää tähän Bhagavan Ramanan opetukseen? He said that he was reminded of this Buddhist doctrine that we have like 3 different bodies. He also mentioned those Buddhist terms, that the soul is like visiting these different bodies. Yes. And do you think that this understanding could be united with Bhagavan understanding? I don't know so much about Buddhist philosophy, but ultimately the truth is one. It may be expressed in many different ways, and it may be presented in different ways to suit people at different levels of spiritual development. Ultimately, everything needs to come back to this. En tunne niin hyvin buddhalaista filosofiaa, mutta totuus on yksi, ja se on eri traditioissa ilmastu hieman eri sanoilla, mutta kaikkihan puhuvat samasta asiasta, on ehkä ilmastu eri kehitystasolla oleville ihmisille vähän eri tavoin, mutta samasta asiasta täytyy olla kysymys. One of the basic teachings of Buddhism, something that is repeated many times in different places in the Pali texts, is in Pali it is sabbe dhamma anatta. That means all dharmas are anatma, are not self, are not oneself. Dharma there in that context means phenomena. So what Buddha's fundamental teaching is all phenomena are not oneself. Eli buddhalaisissa paalinkielisissa teksteissä opetetaan tätä, että ilmiömaailma ei ole meidän itse. This is exactly the same as the teaching of Bhagavan. Eli juuri tästä samasta asiasta Bhagavan puhuu. Because phenomena are things that appear and disappear. Koska ilmiömaailma ilmestyy ja katoaa. Whether phenomena appear as in waking and dream or disappear as in sleep, we remain. Eli tämä ilmiömaailma ilmestyy valveilla ollessa ja unta nähdessä, mutta syvässä unessa se katoaa, mutta silti tämä itse säilyy kaiken aikaa samana. So no phenomena can be what we actually are. Eli sen takia me emme voi olla tämä ilmiömaailma. So all phenomena are not oneself. Eli sen takia ilmiömaailma ei ole meidän todellinen olemuksemme. Niin siellä rouva takana. Nyt kun lähestytään pääsiäistä, niin tulee mieleen kysyä, että tarvitaanko sitten tämmöistä Jeesuksen ristinkuolemaa ollenkaan? Siinähän on se ylösnousemus kuitenkin, niin kuoleman voittaminen on se perussanoma, että mikä merkitys sitten tällä on tämä kanssa, mitä kuultiin. She's saying that now we are coming slowly to Eastern time, and then Jesus was crucified, and then he overcame death. Yes. So is this needed then at all, and what would be the meaning of this? Yes, Jesus. I don't know the Bible very well, but in various passages in the Gospels, Jesus says, "Unless you die and are born again, you cannot come to me." Eli en tunne evankeliumia niin hyvin, mutta Jeesus sanoi kuitenkin niin, että jos et kuole ja synny uudelleen, et voi tulla luokseni. So the crucifixion and the resurrection of Jesus was symbolizing that teaching of Jesus. Eli tässä ristiinnaulitseminen ja Jeesuksen kuolema on vertauskuva hänen opetuksestaan. You mean the death of the ego? Yes. So
dying means we have to die as ego. Yeah. Eli siis tässä kuoleminen tarkoittaa ekolle kuolemista. And when ego dies, what remains? Ja kun ego kuolee, niin mitä jää jäljelle? What we really are. Se, mitä me todella olemme. So we are not literally born again, but with the death of ego, in effect it's like being born again. Eli emme siis kirjaimellisesti kuole, vaan että kun ego kuolee, niin silloin me ikään kuin synnymme uudelleen, synnymme tosi olemuksellemme. If we look very carefully at the snake disappears and the rope remains. Eli kun katsomme tätä käärmettä hyvin tarkkaavaisesti, niin se käärme katoaa ja havaitsemme, että siinä onkin se köydenpätkä. So we can say in a metaphorical language, the snake has died and it is born again as a rope. Eli voimme vertauskuvallisesti sanoa, että käärme kuoli ja köysi syntyi uudelleen. So that is what is symbolized by the crucifixion and resurrection of Jesus. Eli tämä Jeesuksen ristiin kuoleminen symboloi, että tämä ego kuolee ja korkein itse syntyy. So that crucifixion has to happen in our own hearts. Eli näin tämä ristiinnaulitseminen, se tulee tapahtua meissä, meidän omassa sydämessämme. That is, the ego has to be crucified. Eli ego täytyy ristiinnaulita. And we have to be resurrected as we really are. Ja meidän täytyy nousta kuolleista tosi olemuksellemme. Actually, this is exactly Amma is saying the same. Siellä takana oletaan Jan. No, tämmöinen käytännöllinen kysymys, onko olemassa mitään tekniikkaa, mitään harjoitusta tähän itse tutkiskeluun, ettei käy niin, että koko elämä menee siinä, että ei ole töissä ja hoitaa asioita, että tavallaan jotain konkreettisempaa. Yeah, she's asking that what would be the practical, like sadhana or spiritual practice which you can practice in order to attain this self-knowledge so that you don't lose your life just going to work and taking care of things. The most useful practice is this practice of self-investigation. Kaikkein hyödyllisin harjoitus on tämä itsen tutkiskeluharjoitus. But this practice of self-investigation is not like other types of meditation. Tämä itsen tutkiskeluharjoitus ei ole samanlainen kuin muut meditaation muodot. And as people usually think that to meditate you have to sit quietly, you have to close your eyes or whatever. Yleensä ihmiset ajattelevat, että harjoittaakseen meditaatiota tulee istua hiljaa ja sulkea silmänsä. But for self-investigation we need to meditate on ourselves. Mutta itsen tutkiskelussa me meditoimme itseään. Whatever else we may be doing, we are always aware I am. Eli mitä hyvänsä teemmekin, niin olemme tietoisia siitä, että minä olen. So even while doing other work, we can be meditating inwardly, at least to some extent. Part of our attention can be on ourselves, on I am. Eli mitä hyvänsä sitten teemmekin, niin ainakin osa meidän tietoisuudestamme voi olla siinä, että minä olen. If we consider our life from morning to evening, we do various activities. We work and we eat food and we walk and we travel by bus or we drive a car. So many activities we do during the day. Jos ajattelemme arkielämäämme, niin se pitää sisällään monenlaisia toimintoja. Käymme töissä, kävelemme, ajamme autoa, syömme ja niin edelleen. But most of the activities we do don't require much attention. Monet näistä toiminnoista eivät vaadi niin paljon huomiota. Even driving the car actually requires little attention. Once you're a skilled driver, you drive almost like on autopilot. Eli jopa auton ajaminen, kun olet jo tottunut ja hyvä ajaja, niin se tapahtuu ikään kuin puoli automaattisesti.
So most of our activities throughout the day we are doing without needing to give much attention to it. Eli monet meidän toiminnoista ovat sellaisia, että ne eivät vaadi meidän täyttä huomiotamme. So generally we are thinking other thoughts. Niinpä usein ajattelemme muita asioita. We're thinking about problems, we're thinking about maybe looking forward to going on holiday with our family, maybe so many thoughts are going through our mind all the time. Ajattelemme kenties ongelmiamme tai sitä, että olemme menossa lomamatkalle perheemme kanssa. Mielessämme on monenlaisia ajatuksia. Most of the thoughts we think in a day are not actually necessary. Eli suurin osa ajatuksista, joita mielessämme on, niin ne eivät itse asiassa ole tarpeellisia. That is, we indulge ourselves in thinking. Me uppoudumme ajatteluun. When it's not really necessary. Kun se ei itse asiassa olisi tarpeen. So instead of thinking of other things, we can be thinking of ourselves. We can be attending to ourselves. Sen sijaan, että ajattelisimme muita asioita, niin voimme ajatella itseämme tai voimme siirtää huomiomme itseen. So this self-investigation, self-attentiveness can go on even in the midst of other activities. Ja niinpä tämä itsen huomioiminen, itse tarkkaileminen voi jatkua muun toiminnan ja tekemisen aikana. Many people find initially they think this is very difficult to do. Moni ihminen kokee aluksi, että tämä on hyvin vaikeaa harjoittaa. So to explain what is required is love. Mitä tarvitaan tähän on rakkaus. Because we care so much about things in our life, we care about our the problems we have at home or the problems we have in office. We care about the holiday we're going to go on. We care about so many things. We think about the things we care about, the things that we are interested in. Me välitämme, kannamme huolta monenlaisista asioista ja niinpä me ajattelemme niitä ja annamme niille kovasti huomiota. We generally don't attend to ourselves because we're more interested in other things. Me emme yleensä huomioi omaa itseämme, koska olemme kiinnostuneempia muista asioista. But if we have real love to know ourselves, we will naturally be turning our attention to ourselves even in the midst of other activities. Jos omaamme syvällisen rakkauden ja halun tuntea itsemme, niin silloin suuntaamme huomiomme itseen, vaikka olisimme tekemässä jotakin muuta. To illustrate this, I sometimes give an example. Kuvatakseni tätä usein annan esimerkin. Suppose a very dear friend of ours has had an accident and is in intensive care in hospital. Sanokaamme, että ystävämme on joutunut onnettomuuteen ja hän on nyt teho-osastolla sairaalassa. The doctors are doing all they can to save our friend's life. Lääkärit ponnistelevat parhaansa pelastaakseen ystävämme hengen. But they say we can't say. They may live or they may die. Only it'll take a few weeks to see whether they can recover or not. Lääkärit sanovat, että emme pysty varmuudella sanomaan, selviääkö hän vai kuoleeko hän, että vie muutamia viikkoja ennen kuin se nähdään. So knowing our friend is there sick in hospital, will we not often be thinking about them? Kun tiedämme, että ystävämme on sairaalassa, niin me ajattelemme häntä jatkuvasti. Will I ever be able to talk to him again? Ja ajattelemme, että saako koskaan enää keskustella hänen kanssaan. We'll think of all the happy memories we had with that friend. Ajattelemme ja muistelemme kaikkia niitä onnellisia kohtaamisia hänen kanssaan. Will we be able to do the same things again? Pohdimme, että saammekohan koskaan enää iloita. So in the midst of our day-to-day activities, the thought of our friend will be constantly coming to our mind. Ja vaikka teemme monenlaisia asioita päivän mittaan, niin ajatus ystävästämme silti tulee mieleemme jatkuvasti. Even when we're working in the office,
the thought of our friend will be coming to our mind. Ja vaikka työskentelemme työpaikallamme, niin silti ajatus ystävästämme tulee jatkuvasti mieleemme. Because of the love we have for that friend, the thought of them will be constantly coming to our mind, whatever we may be doing. Johtuen siitä rakkaudesta, jota tunnemme häntä kohtaan, niin häntä koskevat ajatukset tulevat mieleemme jatkuvasti. And because we are thinking about them so much in the waking state, even the dream will be thinking about them. Ja kun ajattelemme häntä sitten päiväsaikaa niin paljon, niin hän tulee jopa uniimme. If we had so much love to know ourselves, to surrender ourselves to God, but we had love for our friend, we would be turning our attention within, we would be attending to ourselves, even in the midst of our activities. Jos tunnemme yhtä paljon rakkautta Jumalaa kohtaan ja haluamme tuntea oman itsemme, niin samalla tavoin silloin huomiomme siirtyy jatkuvasti omaan itseemme. That is why the key to the spiritual path is love. Siitä johtuen avain henkiseen polkuun on rakkaus. Without love we will not investigate ourselves. Ilman rakkautta emme tutki itseämme. And without love we certainly won't surrender ourselves. Ja ilman rakkautta emme myöskään antaudu tälle asialle. Because actually love and surrender and self-surrender are one and the same thing. Itse asiassa rakkaus ja antautuminen ovat yksi ja sama asia. If we truly love someone, jos me todella rakastamme jotakuta, we don't think about what we can get from that person we love. Emme itse asiassa ajattele, että mitä voimme saada häneltä. What can we give to the one we love? Vaan ajattelemme, että mitä voimme antaa hänelle, jota rakastamme. We want to make them happy. Haluamme tehdä heistä onnellisia. We want to give ourselves to that, those we love. Haluamme antaa itsemme hänelle, jota rakastamme. Because only when they are happy will we be happy. Koska silloin, kun he ovat onnellisia tai hän on onnellinen, silloin minäkin olen onnellinen. So wherever there is genuine love, there is that willingness to give oneself. Eli missä on aitoa rakkautta, niin siellä on myös halu antaa itsensä. So if we truly love God, jos me siis todella rakastamme Jumalaa, we will want to give ourselves wholly to Him. Me haluamme antaa itsemme kokonaan hänelle. So whatever type of spiritual path we may be following, the key is love. Eli mitä hyvänsä polkua, henkistä polkua sitten seuraammekin, niin avain on rakkaus. So actually there is only one spiritual path. Eli itse asiassa on vain yksi henkinen polku. That is the path of bhakti. Eli se on bhaktin tie. The path of love. Rakkauden tie. And the ultimate practice in the path of love, path of bhakti, is to turn our attention within. Eli perimmäinen bhaktin eli rakkauden polun harjoitus on kääntää huomio sisäänpäin. Because God is our nearest and dearest. Koska Jumala on kaikkein läheisin ja rakkain meille. He is our own self. Hän on meidän oma itsemme. Our attention doesn't have to go outwards to know God. Meidän huomiomme ei tarvitse suuntautua ulospäin tullaksemme tuntemaan Jumalaa. It has to turn back within. Eli sen täytyy kääntyä takaisin sisäänpäin. But it will only turn back within if there is great love. Ja huomiomme kääntyy sisäänpäin vain, jos meillä on suurta rakkautta. So the simple answer to your question is love. Eli yksinkertainen vastaus on rakkaus kysymykseesi. Siellä ole. Would you be saying that prayer can help us on this path? Yes. What is prayer? When we pray, we're asking for something, aren't we? Yeah. So if we pray to God, give me health, give me wealth, give me all these things, such prayer is not going to help us very much. Eli kysymys kuuluu, että auttaako rukous tässä? Ja hän vastasi, että kyllä, mutta usein, jos rukoilemme, että anna minulle omaisuutta ja valtaa, niin sellainen rukous ei paljon auta. But if we pray to God for health, wealth, happiness, all these things, our love is not for God. Our love is for what we can get from God.
Eli jos rukoilemme, että saisimme jotakin, niin silloin emme itse asiassa rakasta Jumalaa, vaan rakastamme sitä, että mitä voisimme saada. So, the prayer of asking for things from God, that is not the prayer that will really benefit us on this path. Eli jos siis rukoilemme saadaksemme jotakin Jumalalta, niin se ei hyödytä meitä tästä henkisellä polulla. It may help us to a little extent, because at least when we're asking God for this or that, we're at least at that time thinking of God. Ehkä se auttaa meitä hieman kuitenkin, koska kuitenkin pyydämme Jumalalta jotakin. And if we consider God to be a means to our end, and we keep on asking God for things, if we keep asking God for this or that, jos siis jatkuvasti pyydämme Jumalalta jotakin, every time we get what we've asked for, we'll be grateful to God. Eli sitten kun saamme Jumalalta se, mitä olemme pyytäneet, niin tunnemme kiitollisuutta. And slowly we will come to understand when God is so loving that He gives me whatever I want. Why should I be asking God for gifts? Why don't I ask for God Himself? Eli hiljalleen, kun tämä kiitollisuus meissä lisääntyy, niin meissä herää tämä oivallus, että miksi minä pyydän erilaisia asioita Jumalalta, miksi minä pyydän Jumalaa itseään. So most religious people are asking God for this or that. Monet uskonnolliset ihmiset pyytävät Jumalalta sitä ja tätä. But slowly, their love will mature, and instead of having love for the things that they can get from God, it will grow into love for God Himself. Eli monet uskonnolliset ihmiset pyytävät erilaisia asioita Jumalalta, mutta hiljalleen rakkaus heissä sitten kypsyy ja kehittyy sillä tavoin, että eivät enää ajattele sitä, mitä voivat Jumalalta saada, vaan haluavat Jumalan itsensä. So once we have true love for God, not for what we can get from God, but from God Himself, what are we going to pray for? Eli sitten kun meissä kypsyy tämä, että haluamme Jumalan itsensä, niin mitä me silloin rukoilemme? When we truly love someone, we want to give ourselves to that person. Eli kun todella rakastamme jotakuta, haluamme antaa itsemme tälle henkilölle. So the best prayer is the prayer, I want to give myself to you. I'm too weak to do so. You make it possible for me to surrender to you. Eli sanomme Jumalalle, että haluan antaa itseni sinulle, auta minua antautumaan sinulle. When I was living in India, the first 8 years I was in Tiruvannāmala, I worked very closely with a disciple of Bhagavan called Sadhuvam. Eli kun asuin Intiassa, niin ensimmäiset 8 vuotta Tiruvannāmalaissa työskentelin läheisesti Bhagavanin oppilaan Sadhuvam. Sadhuvam. And like Bhagavan, Sadhuvam was a poet. Niin kuin Bhagavankin, Sadhuvam oli runoilija. He wrote thousands of verses on expressing his love for Bhagavan. Eli hän kirjoitti tuhansia säkeitä, joissa hän ilmaisi rakkautensa Bhagavanille. Very beautiful and heart-melting verses he sang. Kauniita, sydäntä sulattavia säkeitä hän kirjoitti. One particularly beautiful prayer, a prayer that is very dear to my heart, is one verse. The verse is iṇṭṛi. That means, I will not do any action that is against your wish. Eräs kaunis sää, joka kosketti minua syvästi, oli sellainen, että en halua tehdä mitään, mikä on sinun tahtoasi vastaan. I will not speak any word that is against your wish. En halua sanoa sanoja, jotka olisivat sinun tahtosi vastaisia. I will not think any thought that is against your wish. En ajattele ajatuksia, jotka ovat tahtosi vastaisia. By your grace,
fulfill this wish of mine. Armostasi täytä minun tämä toiveeni. And in the first 3 lines, he wants to surrender body, speech, and mind. He wants to surrender everything to God. So he doesn't want to do any action or to say any word or to think any thought that is against the wish of God. Eli näissä 3-4 ensimmäisessä säkeessä hän ilmaisi sen, että hän haluaa antaa kehon ja mielensä, puheensa Jumalalle. Hän ei halua toimia, sanoa eikä ajatella mitään Jumalan tahdon vastaista. That is, he wants to surrender everything to the will of God. Eli hän haluaa toisin sanoen antaa kaiken Jumalan tahdolle. But how is it possible for us to surrender ourselves? Mutta kuinka voimme antautua Jumalalle? We may have that desire to surrender ourselves. Meissä saattaa elää tämä halu antautua. But it is only by His grace that we will be enabled to do so. Mutta vain hänen armostaan voimme tehdä näin. So that's why I say, if we truly love God, we will pray only for one thing: to enable us to surrender ourselves wholly to Him. Eli jos rakastamme todella Jumalaa, niin rukoilemme vain sitä, että hän auttaisi meitä kokonaan antautumaan hänelle. In other words, we'll pray for the annihilation of our own ego. Eli me rukoilemme sitä, että meidän egomme poistuisi. Because God is our own real self. Koska Jumala on meidän todellinen olemuksemme. What comes between us and God is ego. Se, mikä tulee meidän ja Jumalan väliin, on ego. So only by surrendering this ego can we truly become one with God. Eli vain luopumalla egosta meistä voi tulla todella yhteen Jumalan kanssa. Becoming one with God is what is called yoga. Yoga means joining. Eli jooga tarkoittaa sitä, että tulemme yhdeksi Jumalan kanssa. Jooga tarkoittaa yhdistymistä. But in Advaita, they don't talk of yoga. Mutta Advaita-filosofiassa ei puhuta joogasta. Because first you have to separate in order to join. Koska ensin täytyy erottaa, jotta voisi yhdistää. We are never truly separate from God. Mutta me emme ole koskaan todella erillisiä Jumalasta. That is why the Gaudapada, who was an ancient sage, he was the guru of Adi Shankara's guru, and he wrote a work called, he wrote a commentary on the Mandukya Upanishad called Mandukya Karika. He talks there about Aspasa yoga. Aspasa yoga means untouching union. Eli Sankaracharyan guru was it his guru's guru. Guru's guru. What is guru? Gaudapada. Gaudapada oli Sankaracharyan guru. Hän kirjoitti Mandukya Upanishadeihin kommentaarin, jossa hän puhui. What was the form of yoga? Aspasa yoga. That means untouching yoga. Aspasa yoga, joka tarkoittaa koskemattomuuden joogaa. That has a very deep meaning. Because how can two things join unless they touch? Kuinka kaksi asiaa voi yhdistyä, jos ne eivät kosketa toisiaan? So Aspasa yoga is actually a contradiction in terms. Eli tämä Aspasa yoga on itse asiassa terminologisesti ristiriitainen käsite. But why he used this term to emphasize it's not, we don't have to actually join with God. Koska hän halusi ilmaista, että meidän ei itse asiassa tarvitse yhdistyä Jumalaan. We need to separate ourselves from ego. Meidän täytyy vain erota egosta. So Aspasa yoga, the state in which we don't touch this body and mind as I, the state in which we remain just as I without touching anything else, that is the state of Aspasa yoga. Eli tässä Aspasa yogassa tarkoitetaan sitä, että me emme enää kosketa kehoa ja mieltämme, emme ole siihen yhteydessä, vaan pysymme omana itsenämme. That is the state of oneness with God. Eli se on yksilön tila Jumalan kanssa. That is attained by complete surrender.
Tämä saavutetaan täydellisellä antautumisella.